pettää itse. Se on siitä kanssa kiinni. On Monika te kuunti mennyt nuorenakin. Siinäpä se onkin se, joo. Ja kun ei perkele tuvakkaa, vedetään ja... Ryyppätään ja sitten... Eikä vedetä huolta. Kun... Niin, oteta selville, kato mitä sisällä voi olla. Kyllähän mullakin vaivoja on, mutta ne on semmosia, ne voi olla. Oliko sulla sisaruksia tai veljiä? On, yksi veli ja yksi sisar. Veli elää vielä, mutta kaksi sisärtä oli, mutta ne on kuolleet. Minkä niminen veli? Totti. Etunimi Totti Markushan se oli, Totti Markus Manni. Joo. Nämä toimii kivasti. Joo. Ja tuota... Päivä. Tuota, minkä ikäisenä sä suunnilleen aloitit? No, jos mä suoraan sanon, niin musiikin kanssa mä joudun tekemisiin välirahoikana vuonna 40. Mä olin Renskalla supparina siellä ja siellä oli yksi semmoinen Urho Virta basunisti, joka xylofonisti ja fidelisti. Se huomasi ehkä minussa, että mulla oli jotain semmoista. Joo. Sitten oli semmoinen olemassa kuin Sävelpojat-niminen bändi. Joo. Ja mä olin siellä sitten jo silloin roudarina. Mä rupesin silloin jo käsikärryllä kuskaan niiden vehkeitä. Annun Vennulta sinne ja tänne ja sinne. Käsikärryllä. Sitten päivisin mä olin Renskalla ja sieltä se lähti. Sitten mä opin sota-aikana tuntee kaikki tuommoiset kuin... Jurvan Kyttyren, kato niitä, se laulu, joo, Martti, joo, ja Jurvat ja sun muut, kaikki näitä muu, hyviä muusikoita, kun ne kävi noilla virityskiertoillakin, niin mä olin näillä muun muassa Merivoimien virityskiertoilla, niin me käytiin noissa saarissa, sitten aina esiintymässä noita rannikotikista miehiä, ja siinä mä opin tuntea näitä muusikoita aika paljon sitten jo. Ja sittenhän mä sitten joudun Merivoimiin, kun mä sotaakin joudun sitten loppuvaan kainaan. Kukahan siinä muusikkojoukossa olisi ollut semmoinen vahvin, niin kuin, kun sä koet? Niin kuin... No siellä oli Allu Kosonen, oli yksi trumpetisti ja sitten, kyllä tämä oli hyvä basunisti, tämä Urho Virtakin, että kyllä ei se mikä, se suotti Dallapeski sitten jo. Joo. Ja varmasti vielä ketä siellä sitten olisi ollut. Lievosen poika oli hanurissa, mutta mä en tiedä siitä miehestä enää missä se on. Joo. Mä kuulin, että siitä olisi tullut niin kuin uskovainen. Aha, joo. Enkä tiedä, elääkö enää. Miten kotona kannustettiinko sua musiikkiin? Ei, kyllä. Äiti oli se oli neutraalia. Joo, äiti oli päinvastoin sitä mieltä, että pitää mennä kunnon hommiin. Ja just joo, oikeaa työtä tekemään. Just, soittajat ei osaa. Joo, sit se vasta huomasi. Ne vaan päivällä kävelee tuolla juovuksissa. Joo, katos muun muassa. Mutta se oli sikäli kyllä kiva, että kato, me oltiin talkkarina Töölössä monet vuodet siellä Töölössä Esperekanon, niin mä joudun tekemään niitä päivisistä niitä talkkarina. Joo, fysiikkaa. Ei. Kun... Ainakin silloin, kun mä en ollut kiertoilla, silloin topin aikaa mä oltiin aina 2 viikkoa kiertoilla ja 1 viikko kotona. Mä tein niitä talomiehen hommia mutsia autoisin, kun ei faija ollut, niin näet se. Niin se ei oikein tykännyt siitä sitten näissä, se pelkästään jää heitteelle, kato, että... Niin. Joo, ja kaikki tämmöisiä. No milloin sä sait ensimmäisen soittimesi? No jos mä klarinetista lähden, niin se oli vuonna 1942. Mä ostin klarinetin ja innostuin siitä ja ensimmäinen opettaja oli Kusti Airila. Toinen opettaja oli Marius Koppa. Ja kolmas opettaja oli Sven Lavela, joka nyt tässä kuoli. Juotte sitten kahvia, teetä vai mitä? Mitä sä juot? Kiitos, ihan... Sä käy kahvi. Joo. Kiva. Joo, näin sitten. Ja sitten fonia mä soitin, mä sain Tammisen, muistat semmoista pianistoa Tammi, Erkki Tamminen kuoli. Silloin oli foni kotona sen altisti, silloin siihen aikaan Ossi Aallon aikaan. Joo. Niin se antoi mulle lainaksi sitä alttosaksofonia, että mä sain treenata sillä. Ja sitten oli semmoinen fonisti, onko sekin on kuollut, mä en muista, onko se Rönkvist vai joku perkele se altisti fonisti, se oli hyvin klarinettiinkin. Se antoi mulle niitä tuntia kans sitten, mutta sitten Eero Värellä oli baritoni. Joo, siellä tuli miesmuutoksia siellä Ossialon bändissä, niin se siirtyi sitten baritoonista alttofoniin, niin
Ossi sanoi, että koitas nyt vähän mennä siihen eturiviin, kun sä nyt oot perkele puoltanut jo klarinettikin noin muuta vuotta, ja kyllä no. sun pitäisi ansat siihen, mulla olikin jo sitten. Ja siitä se sitten lähti ensin, mä tietysti tuuttasin vähän sinne sun tänne, mutta Runen Ossi huusi sieltä takaa, että ota oktavia alempaa, se möyri. Joo, siitä se lähti. Ja sitten mä soitin niin kauan, kun mä joudun sitten perkele armeijaan ja laivaston tuohon Katainokalle uudestaan sitten. Ja se, sillä lailla se jäi sitten vekki ja mä rupesin siellä perkulle sitten treenaamaan niitä, tosissaan niitä rumpuja. Tuo Graafeltin Pave sanoi, että sulla on perkele hyvä tuo hommeli. Että joo. Kädet. Että sulla oli tuo rytmitajuni hänen. Mitkäs, minkälaiset ensimmäiset rummut oli? Muistatko se merkki? Ei. Oliko oli niitä arvia sieltä koottuja? Joo, jotain. Se, joo, just joo. Ja pellit oli hyviä. Se oli, ne oli, mä luulen, että Ossi oli semmoinen hyvien peltien. Joo, se järjesti mulle pellit. Westerlundin musiikkikaupasta Espalta. Ensimmäinen iso lautanen ja sitten oikein hyvä chiliakki. Joo, mä muistan. Ne oli mulla monet vuodet. Joo. Ja tota, niillä mä pärjäsin sitten silloin, kun mä sitten tuolla olin tuolla Ullella, niin skulattiin siellä sitten se vuosi, kun mä skulasin siellä ennen kuin mä menin sitten Kärjentopille. Ja opiskelin siinä sitten sivussa, ja, mutta sitten kun sitä tohinaa oli, sitä kun tulee keikkoja niin perkulesti ja kaikkia tuommoista, niin tota, se akatemia jäi siinä sitten perkulle sivuun, ja mä oon kirjoinut sitä jälkeenpäin. Niin se, kato, kun mä olin ainoa rumpali, joka meni Bruuviin. Sulho Ranta ja Ernst Linko oli silloin johtajana siellä. Se oli silloin konservatorio, ei Sibelius. Ja mä olin Bruuvissa siellä ja käskin lyömään mun virveliä muun muassa. Kun se tuli kun naputettu sieltä, niin en mä tarvitse paljon mitään. Mä pääsin heti sisään ja Antti Koskisen pappa otti sitten, isä otti mut sitten hoiteensa ja opetti mulle kaikkia temppuja sitten, mitä konserttimuusikko nyt pystyy opettamaan. Aivan. Mutta mä olin katolla jatslin tai sen kevyen musiikin linjalla silloin jo, että se sitten meni. Mutta niin kuin mä sanoin, ei mä niin jatsiin siellä sitten perehtynyt sen enempää, vaan laidasta laitaa piti oppia. Kyllä mä buugiakin löin sitten, harjoittelin buugia tuolla siellä Polin kellarissa, siellä oli politeikkojen orkesteri, niin siellä oli buugia, buuvet, patarumpuja ja niin, mä sitten harjoittelin vielä sitten niitä juttuja kanssa. Mutta kun en mä joutunut niitä käyttämään, niin ne sitten unohtui sillä tavalla. Joo. Tuota, sä just puhut tuossa harjoittelusta, niin minkälainen harjoittelutempo, niin kuin, oliko se päivittäistä vai? Joo, mulla oli päivittäjä. Mä tein sitä 2-3 tuntia. Mä olin siellä, kato, kun mä olin talkkarina, niin mulla oli siellä kello siellä alhaalla pannuhuoneessa, mä treenasin, ettei kolina kuulunut. Siellä mä sitten löin, 2-3 tuntia aina treenasin. Ja milloin mitenkin sitten noin. Että sä et joo. Ja sitten muotilukua ja niin edespäin, että siinä nyt jotain tuli, ettei se ole niin kuin nykyään. Nykyään se menee helvetin kivasti, kun noin on pelkulle kivat harjoittelutelineet, kun kotona ei kuulu mihinkään. Ja siihen aikaan ei ollut mitään muu kuin panin pallin tuohon sitten. Aivan. Että sä oot sillä lailla. Mutta se nuotilukuahan mä panin hyvin paljon, siihen mä panin paljon. Taikka Mannisen kädet oli kuuluisat juuri. Se lautaskomppi oli se. Se oli hyvin teatraalisen näyttö. Oli kyllä, joo, kun ne sanottiin. Ja sitten niissä kiertueissa soitettiin yksi, ja Topi soitti sitten joku Some Oldest Days tai, joo. Mutta ei enempää. Ei. Ja sitten Taake päästettiin valloille. No, heitteli kapuloita, näetkö vispilöitä. Mutta vasuri oli se, mitä me kytettiin, että kuinka toi on totta, kuinka toi on mahdollista. Joo, kyllä se oli, mulla oli vasuri kyllä hyvä. Ja kato, kun mä oon alun perin ollut vasen kätinen. Aivan, mutta sä siirryt, sinnepä se apu. Joo, ja kato, kun sitten aikanaan niin leikkikoulussa pantiin vasen käsi siteeseen. Se oli väärin, että oli vasen kätinen. Siihen aikaan, 20-luvun lopulla, 30-luvun ja 30-luvun alussa, niin se oli semmoinen bluumi. Tämä pantiin perkele siteeseen, mutta ei tällä oppia. Joo. Mutta mihkäs kielä se vaan oli, katso. Kato, tota, siis nykyisin, kun mietitään näitä, niin tämmöiset Jukka Uotilat ja Kepa Kettuset, ne on saaneet Berklee Music Collegeissa rumpalikoulutuksen. Niin, joo. Niin sieltä tulee mitä tahtoo. Niin. Tremolo esimerkiksi vasemmalla, niin se, niin, se, on tullut, niin, se tulee tuosta. Joo, se on tullut, se on niin kuin Morellolla just. Niin. No niin, siinä on just niin. Esimerkiksi. Nyt suomalaisrumpalit tekee sen, minkä Morello teki messuhallissa. Teki silloin aikana, joo. Näytti.
sehän näytti, oliko se sen klinikkaa kuulunut? Oli kerran, mä olin, joo. No joo, joo. Se näytti siltä, miten tämä oli. Aina, sit me oltiin reissussa aina silloin perkele. No sehän oli niin. Muusikko eri ja joo, oli, että en päässyt sitten usein yhden kerran. Ja, mutta kyllä se näin on, että kun mä nyt katselen sitä juttua, niin kyllä mä tykkään tuosta Big Bandin hommasta paljon enemmän. Siinä saa nuotin lukuja ja se on siinä saanut vielä luotista ja niin edelleen. Siinä on se, mä tykkään niistä soinusta ja fonit soi ja prassi hei, räjähtää. Et mä tykkään kyllä Big Bandista aivan hulluuteen asti kyllä. On se on totta. Siinä Ossi Aallon orkesteri soitti radion tanssiaisia. Ja yhden mä muistan, siinä oli yhden kappaleen koodassa oli kai niin kuin kaksi tahtia Ossille. Joo. Kun se meni ohi, niin se siljään jäi soimaan näin. Joo, ja, niin joo. Mä ajattelin, että olikohan Taage. Se löi niin samalla tavalla, että olisikohan ollut Taage asia. Ei, kyllä se oli, kyllä se on ollut Ossi. Kyllä se Ossi on ollut, mutta Ossi, olisi aivan hyvin voinut. Joo, oi, se, no, kyllä mä olin paljon, mä siltä oppia otin siellä. Mä olin pakko katsoa, kun mä kattelin päivät pitkä sitä silloin, kun mä olin roudallina, kun en mä vielä soittanut. Mutta sitten kun mä muistan kerran, sit sattuu näin, että se joutui lähteä Ruotsista hakemaan nuottia. Ne funtsas, mistä ne ottais sitten mukavasti runsari. En mä muista, oliko se Runnen Ossi vai kuka sanoi, että ei, mitä pannaan Taage tuonne nyt saa. Joo. Joo, oliko se Ossin silloin ne punaiset vielä? Niin punaisin keltaiset. Ai joo, keltaiset päällä. Se oli se vanha satsi, mikä silloin oli, setin sodan jälkeen. Ja silloin ne rummut oli vielä siellä korokkeella, ettei ne ollut edessä. Mä muistan sen ensimmäisen illan, kun mä sitten joudun lyömään niitä. Ja siellä oli Skylanderia ja kaikki joo. Ne biisiä saa, kun mä pääsin vauhtiin, mä nautin sieltä. Joo. Iso bändi tässä, kun se soi oikein. Ja mä en muista, kuka oliks Hyle bassossa vai kuka oli bassossa silloin, ettei se ollut Lindströmi nekin. Eikä... Huttusen Masa soitti kitaraa. Joo, soitti kitaraa, mutta se ei ollut mun aikana. Kato, sitten kun mä joudun armeijaan, niin se tuli silloin. Kato, mä otin sen roudariksi sitten. Joo. Minä vuonna sä menit armeijaan? Mä menin, kato, ensimmäinen joudun sotaan, siellä on 44, ja sitten 45 syksyllä väänen joulua mä joudun uudestaan sisään. Nämä 26 syntyneet joutuu uudestaan sisään. Joo. Ja mä olin laivaston puus, kun mä soitin siellä Mykkalla silloin, mä pääsin aina lomalle sitten, mutta sitten ne alkoi. Mä en tiedä, oliko siellä katelisuutta vai mitä siellä oli siellä laivastoasemalla, kun perkeleen rupesi eväämään muuta niitä iltasoittolomia. Joo, joo. Joo, joku oli semmoinen saakutin kyönäri, että... Oliko se niin kuin sotilaspoikatasolla sodassa 44? 44, kun mä olin oikein... 16. Mä olin oikein asevelvollinen. Ahaa, juu, totta. Se oli nosta väkikato 17-vuotiaat. Joutui sisään, silloin ne kutsuttiin. Mulla on rintamamies tunnus ja rintamamies eläke ja... Joo. Joo, mähän katsoin, kun mä olin etulinjaskan merivoimat. Joo. Mä olin sotilaspoikana. Mitä? Mä olin sotilaspoikana. No niin, siis niin. Niitä lähettejä. Siellä tuli jokin mitallikin. Ai tuli, ja te saitte? Joo. On puhuttu ja vähän sitä. Ja semmonen kunniakirja. Kunniakirja, joo. Kyllä Kotka sai aika paljon kanssa perkele sitä pommitusta sääkötin kyllä. No juu, se oli itse asiassa... Siinä vaiheessa, ennen kuin alkoi nämä Berliini ja Kölni ja Lontoa ja suurpommitukset, niin se oli Maltan jälkeen maailman toiseksi eniten pommitettu kaupunki. Niin oli, mulla on tuolla ilmavoimien kirjoja, katsoin hävittäjälentäjät kertoa, kun puolusti Kotkaa joku laitun. Joo. Niin, mä oon lukenut paljon siellä sitä juttua ja lentokenttähän oli siinä Kymiä jossain joo. Siinä vaiheella. Ja siellä on vielä ne maakuopat jäljellä, missä Mersut mahtui sinne. Joo, joo, jaha, montat, joo. Mersusta 9, joo. Siinä on vähän kunnostettu, että se on siviilikäytössä. Just, ja semmoinen varakenttä. Niin, on varakenttä, joo. Joku paikka tulee. Muistatko sä ensimmäistä keikkaa, tämmöstä, mikä olisi ollut niin kuin yleisölle sieltä? Milloin se olisi ollut? Se on, en mä muista, se oli kai silloin, kun mä menin Polille silloin. Siis oikein varsinainen keikka, että mä sain rahaa sitä. Ylimalkaan yleisölle. No se oli justiin nämä Ossi Aallon touhut sitten. 40. 45 ja 46. Joo, sitä mäkin. Näitä justiin.
Missä tämä? Oliko tämä Bykkalla vai? Bykkalla ja sitten käytiin Mustikkamalla oltiin kerran ja sitten pienellä bändillä oli Vennula. Joo, joo. Vennula, joo. Mutta siinähän sitten soitti kyllä Ossin rumpuja, mutta mä roudasin aina niitä lehkeet siinä sitten. Mutta isolla bändillä mä olin sitten aina mukana. Sulle tuli suoraan vastaan, jos on rumpuja tai paritalin kanssa iso big bändi. Et mitä? Sulle tuli iso bändi vastaan heti, kun sä niin, just joo. Ja siihen mä, ja se oli heti jo mulle semmoinen osviitta, että ai jukulauta, vai hyvälle kuuluu. Mä en oikein kato, näiden vuosien mittaan, kun mä näiden poikien kanssa olen ollut kiertueella sitten näin pikkubändellä, niin mua alkoi jo vähän tympimään. Joo. Sitten tämä viimeinen bändi, tämä Jorma Juseleksin bändi, 15 vuotta sentään hinkattiin perkeleen ympäri Suomea. Ja jatkuvasti istumassa autossa. Töitä on. Meillä oli töitä niin. Lauantai Joensuussa, sunnuntai Porissa. Mieluummin näinpä, että onnistuksen välttämään. Kuopiossa ensin ja sitten Turkuun seuraavaksi. Joo. Joskus sattui näin, mutta me yritettiin saada kyllä niin, että ne meni aina samaan suuntaan ne keikat sitten. Joo. Muistaaksä, mikä sulla oli ensimmäinen rumpumerkki, semmoinen? Premiäri. Ne oli premiärit silloin. Joo. Mä muistan, valkoiset muistan. Valkoiset, joo. Yksi Tomi ja Virveli. Joo. Semmoinen kiertue. Joo, kiertue juttu, joo. Ei ollut iso Tomi, joo. Joo. Ei yksinkertaisesti ollut tilaa. Just, joo. Ja sitten ne kuljetus ne oli busseissa ilmeisesti. Niin, ensin 48, kun me lähdettiin Topin kiertueelle tammikuussa, niin me liikuttiin busseilla vaan ja junilla. Se oli kyllä hirveätä aikaa. Se on. Jumalauta, oli kylmää ja pakkasta ja oli jos jonkinlaista autoa. Muistan. Ja kato sitten, kun ne reikkasi tuolla vanhoja linja-autoja, piru, me myöhästyttiinkin välillä. Mutta Topi oli siitä kyllä ihme, kato, se ei hyväksynyt mitään matkustajakotia. Et se oli lähin kaupunki, mikä ajettiin vaikka yöllä, vaikka Pirssillä piru. Piti saada kunnolla pestä itseensä ja kunnolla nukkua. Me tehtiin varhain 50-luvun alussa jo, siinä 50-luvun alkuvuosina Lapin kiertueita. Pauli Lehtisen Tampereen. Ai Lehtisen, ai. Ja Virran Ola oli myöskin osan matkaa mukana. Aloitettiin Kiteeltä ja meille vaan sanottiin, että jo majoitus on sitten kunnossa. Ja keikan jälkeen yhdeltä tultiin, majoitus oli kunnossa, se oli semmoinen jättiläismäinen tupa. Jossa oli semmoinen, tiedät sen kaklun niin siinä keskellä, saappaita paljon siellä päällä. Ja se näytti vaan niin, että tuosta olkaa hyvä, että olkikasaja oli siinä, menkää vaan siihen, että ei tässä mitään. No, kyllähän muusikko aika nopeasti tottu. Niin, se oli mutta pakko. Aamulla oli sitten kumma, kun joku toni niin kuin hereillä, että mikä sä oot, niin porsas näsettiin sieltä olkien sieltä kaveri, niin pelästyi helvetisti, kun kukko käveli näistä sitä yli. Oi jumalauta. No en mä nyt ihan tuommoista sentään. En mä nyt tuommoista sentään. Se on kokenut kyllä. Toi on kyllä jauhtu. Joo. Se olisi pitänyt kirjoittaa jotenkin. Lapissakaan ei silloin saanut vielä mennä tieltä pois. Ne miinaraivaukset oli kesken. Joo, niin just joo. Niin oli joo. Ne oli oikein niitä Pauli Lehtisen Lapin kiertoita. Kolmeen neljään miehen ja ohjelmallisia iltoja. Joo, ja kuule kyllä, siellä oli vähän muitakin semmoisia kierroita, että ei me oikein hyvällä silmällä katsottu. Kyllä. Meidän piirissä ainakaan. Että se oli sillä lailla. No keikathan lähti ihan itsestään sitten. Joo, ne lähti. Koska se tanssipaine oli hirveä. Ja sitten tuli, joo, Runne Nossi sinne ja Huttusen Masa siihen meidän bändiin ja Daalin Usko. Ensin oli, kato, tässä ensimmäisessä bändissä Kärin kanssa oli Niku Jussila. Joo. Ja Mauno Maunula. Ja sitten Viljo, mikä se kitaristi oli? Viru, se asui tuossa jossain tuossa Mosassakin sekin, mä en nyt muista. Viljo. No, mä en muista. Sitten me oltiin sen vuoden sillä bändillä, sitten 49. Ei kun se taisi olla niin, että 40,
8, onko se nyt pelkällä syksyllä? Oi, ei, ei. 49 juu tuli Ossi Runne siihen ja Huttusen Masa. Ja Usko Daa. Ja Topi alkoi ottaa myöskin Vibraa sitten jo. Sitten otettiin jo perävaunu sinne. Joo, ja siinä perävaunussa kulki muun muassa Dekka. Dekka levymaunus. Ja mehän tehtiin levyä silloin kanssa. Muistatko sinä, milloin ensimmäinen levytys oli? Oli 48 siellä Niittykadulla. Tehtiin joku, jotain lattare, että me soitettiin, kyllä se oli kanssa töyhtoa. Millä merkillä muistatko? Mikä se Fasu oli? Oliko se Fatserin, ai Dekka oli. Se Dekka oli Virulaita, joo. Joo, se oli Topi. Joo. Topi äänitti, toi on kärjen Swing Trio. Joo, siinä muun muassa, siinä oli Topi ja oliko se Maukkasin bassussa ja Virski Immona oli kitarassa. Joo. Tai sitten oli semmoinen kuin Putto, se Heikki. Parne, mutta se on kuollut. Onko sulla ollut muusikon ammatin rinnalla jotain muita ammatteja? Joo, mulla on ollut. Kato sitten välillä. Mä olin Renskalla silloin, katso monta vuotta sitten. Mä suppärinä aloitin sieltä, hän se lähti mennä. Sitten mä menin takaisin Renskalle sodan jälkeen, kun mä ajattelin katsoa tätä touhua vähän, mutta sittenhän se jäi, kun mä rupesin sitten tuohon ammattimuusikkohommiin. Ei tässä sen kummempia sivuhommia sitten ollutkaan. Se on ollut semmoista sieltä. Suurimmalla osalla muusikoista on joku. Joo. Pitkästyttävää. Joo, valtavan energisiä kaikki. Vien kyllä kavereet, kun yhdeksi on lääkärikin muun muassa. Joo, arkkitehti. Joo, ja näitä. Kyllä mulla niitä, mutta kato kun mulla oli se talkkarihomma siellä Tölikaskin, niin me emme nyt oikeasti voinut vielä. Mitä sun äiti? Niin, hän. Siinä ja kyllä mä näkeen sitten ammatikseni kyllä sitten. Sitten tosiaan, sitten mä sieltä, kun mä lähdin Topilta vek, niin me lähdettiin kaikki sieltä, joo. Topia laittoi ihan uudet bändissä. Mä menin sieltä sitten Rytmiveikkoihin Ostrometia. Oliko se ennen Skoukia vai? Kai Skouki tuli mun jälkeen, joo. Aha, joo. Mut sit, joo, mä olin siellä sitten peräti, oliko mä kuinka kauan mä soin? 2 vuotta. Pari vuotta ensin, joo. Kato, Erkki Aholla on nämä kuvat kaikki säilyy. Onko? On. Se on uskollisesti kansioittain kuvata. Aha. Tehän teette se lyhyt elokuva, niin, sitten, joka Suomi filmi. Joo, mehän teettiin Suomi filmi. Setelä rytmejä, missä säkin Sandi ja Tagemann, niin joo, on erikoismaininta. Että ilman niitä se ei olisi ollut mitään. Niin kuin sinä arvostelijoiden vieressä. Varsinkin tuo Japani, se Haavala kyllä toi. Hämeen rooli, mutta. Ai mistä sitä sanoo? Niin, koko hommasta sehän on. Niin, mutta on se, kun se oli siihen aikaan suurin. Minä vuonna tanssio, se oli elokuva. Iso tanssio. Koska me tehtiin? Elokuva tehtiin 50. Joo, niin tehtiin, joo. Suomessa. Ja sen jälkeen ei oikeastaan niitä tehty, oikeastaan ei kerinetkään tekee, kun loppu niitä rahat. Ei se niinkään ollut, kun vaan verotus oli niin kova. Niin joo, verotus tuli juuri silloin. Joo, tuvivero otettiin niin kovaa, että niin katsoi, että tuommoinen lyhytfilmi on verotuksellinen juttu. Samoin Big Bandit rupesi kaatumaan 53-4 veroja. Joo, ne rupesi kaikki, joo. Ja vaikka Amerikassa on ollut minkäänlaista pakkoakaan hajottaa niitä, niin sieltä tuli ihan pikkubändin bummi vaan. Joo. Ja ne hajosi sen takia. Ajatteliko sinä koskaan ulkomaille lähtöä muuta kuin keikoille? Ei, en missään, emme mihinkään muualle. Oliko se Virran siellä Euroopan kielpoilla silloin? Joo, kun mä menisin tippua alas Sveitsin Alpelle. Joo. Se oli legendaarinen kiertue ja monta vuotta sinä olit Alan kanssa? 6 vuotta. Tämähän on meidän pojan kummisetäkin ollut. Joo. Vuodesta tuota? Vuodesta 5-1. Niin se oli ja sitten se rupesi menee siihen hetkinen, kato 56 kai oli. Jotain, mitä ne oli niitä viimeisiä vissiin. Joo, mutta sitä ennen mä olin Olan kanssa kyllä ollut.
niin. ollut tekemisissä, mutta siis oikein bändiin, niin se, silloin tuli sitten Viljasen Matti ja Graafit ja Pavet. Ja sehän tuli hakea sun silloin. Joo, mutta älä nyt, niin. se on vielä vanha. Se, niin, se on vanha. Mut sitä. Väkinäisellä auto kaarsi. Ja. Sitä hiilimurskaa tanssilla vaan oli noin niin joo, se kenttä laitettiin. Ja viimeisellä hetkellä niin kuin aina niin järjestysmiehiä juoksee sitä aukoa novia ja niin Matti Viljanen putoaa siellä. Joo, just ja. Suoraan Karhulaan ja ollaan laulusta joka biisin koko illan. Joko illan, jumalauta. Mä läksin Olan kanssa tämän 56 jälkeen just. Siinä oli Ossi Runteen ja tämä Huttusen. Joo, se oli joo. Se kokoonpano. Joo. Ja sitten tuota, meillä oli semmoinen kanarialintu kokoonpano, oli keltaiset takit näissä. Kuulin, mä tiedän. Ja sitten mä olin johonkin 6, 5, 9 ilomantsit ja kaikki läpi mukana. Joo. Sillä oli hirveästi keikkoja ja se maksoi kohtuulleen. Kyllä, ei se. Vaikka siitä on paljon puhuttu. Pavi vähän karsasteli, tätä Olaa kyllä. Mä en tiedä sitten, minkä takia se aina niin kuin vähän karsasteli Olli, mutta tota, kumminkin se loppuluksi myönti, että kyllähän se vaan kiva kaveri oli loppuluksi ja muuten. Onhan sen jälkeenpäin vastaan myöntänyt vanhoilla päivillä. Mutta mä aina muistan, kun mä olen lukenut muuten niitä, tai siis kun kirjoitettiin niitä kaiken näköisiä juttuja ja sitten on tuotu, niin koko ajattelee, että yleensä tässä määrätyt laulajakunnasta, musiikki, muusikot ja nää, nehän käyttävät monet, siis aika paljon, silloin aikoinaan käytti hirveän paljon alkoholia. Mutta mulla on sellaisia aikoja mielessä, kun Olavi Virta oli niin paljon selvä näihin muihin, minä olen nähnyt niin Pauli Graafeltin humalassa, ja Matti Viljassa ja ties taagesin mukana, että kun meillä oli niitä joulujuhlia, meidän piti aina sanoa, koska se kaappi pannaan kiinni. Eikö korkki kiinni, sanoi Avi Palhon, joka oli Raivo Raitis muuten. Niin, Alvi Palhon kanssa oli siitä monet jutut tästä samasta, mutta me ei nähdä. Juhlisti toi, asuu Pukinmäessä vielä. Granfeldin. Niin, kun Kyllin humalassa, niin se istuu vaan viulusylistä. Kyllä mä tämän tiedän. Ihan kepsissä. Joo, se ei lähtenyt mihinkään. Mutta sitten hän on ollut ihme mies siitä, että hän on pitänyt niin kuin yksi viulusoito-opettaja tuossa kanssa, tuolko tapasin ja puhui, ja hän puhui tästä sitten tästä, kun se Pave, että tuli jotenkin mainittu näistä viulua soittanut ja vielä on hyvät niin oikein vehkeet. Niin. Sitten hän sanoi niin, että niin mä sanoin, että joo, hän oli siitä maininnut, että hän ei koskaan niin kuin luopunut, se piti, vaikka se oli kuin huppelissa, mä muistan, kun se oli meilläkin monta kertaa, niin se, vaikka se istui meillä sohvallakin muistaisi töölössä, niin piti aina, mun äitiäni nauratti niin kovasti, kun sillä oli niin tukevasti se luulu ainakin. Mä sanoin, että kato, kun se on niin arvokas. Niin. Ja ei koskaan sille käynyt viululle sit mitään vahinkoa kuitenkaan, se on niin tukevasti. No minä sitä hoidin mulle käydä. Niinhän se varmaan joo. Mutta on ne niin kun tietysti kaikki siinä pitkässä saatat, mutta se, että hän on niin poikkeuksellinen, hänhän on niin lahjakas ollut, niin joo. Se on just se, että määrätylle taiteille annetaan kaikki arvoksi. Elämäntapa, joka siinä vei. Sillä oli semmoinen 20 miljoonan kuvitelma. Hänen omaisuutensa ja käteisensä kattaa noin 20 miljoonaa. Toki paljonhan se rahaa teki. Housun taskussa saattoi olla sen aikaista rahaa 100 000. Olalla. Niin, jos muistat sen lämmissä. Joo, se ne oli miten ne oli. Joo. Pomi taskussa se otti. Sitten tämän ilomantsin jälkeen kaikki meni, kaikki laskuttajat. Saarikon poika. Ei Saarikko itse, vaan Saarikon poika. Joo. Se ei tykännyt Olasta yhteen. Ja se oli ensimmäisenä pistämässä nuuskaa. Joo. Trattaan nuo jutut. Tuo kauppaneuvos Fatserin, joka on jo eläkkeelläkin. Se Roger Lindberg. Joo, mä kysyin siltä, että miten te tuolta suhtauduitte siihen, että olihan sillä semmoinen 20 miljoonan selkänoja. Niin sanoi, että juu, kyllä me tiesimme sen, mutta ehkä se nyt ei ollut ihan niin paljon. Me tiesimme kyllä sen, mutta me annamme luottoa, kun hän hoiti aina raha-asiansa. Sitten kun tuli se kova paikka, niin ei sitä ollutkaan sitten. Olihan ketjussa nyt 5 musiikkikauppaa jo ja Mannerheimin tiellä
semmoinen kruununjalokivi. Mutta soitinbisnes on näköjään semmoinen, että se vaatii niin valtavat pääomat, että tuommoisessa rötinässä ei tahdo kenenkään kestää. Niin ja Meritullin katu vei rahaa. Joo. Meritullin katu osake vei rahaa. Mä olin paikalla, kun me lähdettiin keikalle, noin eteisessä seisoskeltiin, niin ostaja käveli. Ai siellä niin, siellä Meritullin kadulla. Amerikkalainen keittiö ja sauna. Joo, joo. Kato, kun mä asun Kotkassa, niin kun sillä oli keikkoja lauantaina sunnuntaina, jossa saattoi tiistaina ja keskiviikkona olla seuraava. Mä jäin sitten sinne työhuoneen, sinne kulmahuoneen. Joo, tai siellä, jossa oli juuri sen työhuoneen. Pyöreä pöytä ja sitä kamoja, niin mä yövyin siellä. Se oli reilu jätkä sillä tavalla. Joo, oli, se oli kyllä. Saunottiin sen kanssa ja... Mitä mies? Ei sillä ollut lainkaan semmosia taiteilijan elkeitä mitään. Ei. Kyllä pojat oli poikin. Otavassa, Porissa. Kalsarisillaan kiipesi kirjaimet sinne ylös ja alas vaan näyttääkseen. Se on Otava juttu. Joo. Lutu oli siellä kadulla ja ne tuli jos ovesta sisään. Niin joku oli vinettopullon laittanut pöydälle siihen, tiedätkö? Niin pani ikkunasta suoraan sen. Niin siellä alhaalla on portsari, kattelee auringon nousua näin, niin katuulle vielä sitten. Sehän tuli kuin raketti sieltä ylös, Ola oli valmiiksi jo sekkiviikko kädessä. Se oli, kato, tämmöinen juttu. Oikein tosissaan, kun tätä on. Joo. Marjos Kobba tuli sinne yhtenä aamuna. Me oltiin jo 2 päivää pinnetty hauskaa siellä. Meidän piti kotiin tulla, mutta anteeksi nyt vaan. Mä asuin taulua. Meillä on tuo yksi taulukin, tämäkin taulu on siellä tyyliä. Mutta... No niin, kuules, Kobba tuli sinne ja siellä oli se viinipullo. Ja se oli aamu. Ja Ola katsoi vähän aikaa sitä pulloa. Se oli hyvä viini, kyllä. Kauppa oli just... Viinakauppa oli auki. On just aukessa. Kello oli 10. Ja se oli tiistai aamu. Ja siellä oli Kammerstedin pieni bändi ollut konsertoimassa. Ja sen takia Skobbakin oli siellä. Perkele sanoi, että näitähän pulloja, tämmöisiä me ei juoda meillä. Joo. Se aukasi sen ikkun ja heitti sen pullon. Näin se asia oli. Aha, joo. Ja vähän kuluttua sitten pesi ja pesi sitä katua sitten. Portsari oli, no se oli rahalla hoidettavissa. Joo, joo, joo. Aivan. Mut minut se pani sitten viinakauppaan. Me juomme vaan tämmöistä, kun mä toin rommia. Ei kun tää konjakkeja. Joo, joo, joo. Tämmönen tää, tää on tosi. Nää kulkee semmoisen. Nää on legendoja, joo. Ja ihmisten suussa siinä on semmoista seikkailua ja tuommoisen elämäntavan glooria. Joo, mutta tää on se totuus tästä pullosta. Että siinä on Skobba mukana kanssa. Skobba ja Ankka Lampinen olivat näillä kiertueilla. Joo, kyllä. Ja edellä junamatkalla sitten, niin siinä pari likkaa istui, mutta ne vähän nakkeli nisikojaan ja oikein antanut keskusteluun. Ja sitten ne meni ravintolavaunuun. Niin luultavasti Skobba hoksasi sen, että kamera jäi niiltä roikkumaan siihen lenkkiin. Niin Lampisen kanssa menivät vessaan, ja Skobbahan oli pirun karvanen. Niin se pyllisti. Ja Lampinen posotti koko rullan. Ai jumala, että kaikkia joo, ja kyllä se Ankalta tulee. Ja sitten kun kuvat kehitettiin näiksi, niin 36 meni sen kuvaan. Jossus säätänä. Tytöt sai turistimatkalla yllätyksen. Et kyllä nämä kaikilla sukupolvilla on aina toiminut nämä. On. Mä en tiedä, kuka tämä nykyinen nuoriso, sitten tämä nykyiset muusikot, nämä nuoremmat tyypit, niin miten niillä käy sitten tämä homma? Se on ihan erilainen se elämäntapa. Musta tuntuu. Ne elää niin kuin tavalliset ihmiset. Joo, ne ei ole sillä, just joo. Ei siinä ole kuljetukset, autojutut, lentojutut on kaikki muuttuneet. Lavat ja talot on tietysti muuttuneet, mutta periaatteessahan se on samaa. Mutta roudarit on erikseen, ne ei tarvitse enää itse. Ei näette mitään tehdä. Paikoille. Joo, kaikki laitetaan. Katsotaan jo. Vähän viritystä kyllä. No, justiin. Kepa Kettunen on yksi juuri semmoinen, joka tekee mitä tahtoo. Niin. Silloin muistaakseni 6 erilaista satsia, josta se ottaa sitten aina bändin mukaan. Sen mukaan niin, mikä... Ja se on swing-satsi. Niin. Ja paha sali, niin kun oli tuota valkoinen sali tuolla. Ja sitten se museosali siinä, hirveä kaiku. Niin, silloin oli semmoinen
niitä matalia, pieniä virveleitä, semmoinen... Joo, mä tiedän. Mikähän se merkki nyt on, semmoinen aloittelija. Mutta sen käsissähän se on... Niin, miten se veli on niin? Mutta se voi lähteä myöskin hevikeikalle. Joo. Ja silloin otetaan paksut kapulat ja, joo, ja semmoinen... Joo, oikein sääkutit ovat. Niin. Mutta se myöskin vaihtaa kalvot sitten tämmöisillä keikoilla lähes viikoittain. Mm-hmm. Et siinä on oikein tommonen elämän rytmi sillä ja... No, naukkaamista tietysti on, mutta se on muuttunut. Se ammatti ei ikään kuin salli enää. Ei salli. Ei, nykyään ei. Poikkeuksia on, mutta... Mä tiedän kanssa. Mutta että joku pääsi sanomaan, että orkka on maistissaan, sitä ei enää. Juuri, joo. Tietysti lanteilla ja tuolla kapakoissa voi sattua, mutta ne on yleisesti ottaen. Ei käy. Se on niin kuin pois muodista kyllä. Niin, me oltiin siinä Joostromotnialla, joo, ja sitten mä menin 51 olalle ja sitten me siinä pyörittiin ne vuodet sitten siinä, ja hauskaa oli. Ja ei siinä sitten, niin emme kenenkään muuten bändissä siihen aikaan sitten ollutkaan vielä siihen väliin tullut mitään. Sitten tuli sitten sen jälkeen, kun me lähdettiin pois, tuli Huskosen Veikko hanuriliidariksi siihen. Ja sillähän me sitten pyörittiin Ruotsista melkein oltiin Ruotsissa melkein aina. Lappeenrannan Patriassa. Joo. Tavattiin joo, joskus. Nyt se alkaa tulla. Meillä oli useimmiten päivätanssikeikka. Meillä oli siellä.